Morjens! Tässä ja seuraavassa jaksossa, well. Hitto, että tuo englannin kieli puskee päälle, vaikka haluaiskaan. Siis tässä ja seuraavassa jaksossa käsitellään kartioita. Nyt tässä jaksossa, tässä ensimmäisessä osassa käydään läpi sitä, että miten ei tehdä kartioita. Kaikki sorvit, myös tämä näin, niin tekee enempi vähempi kartioita. Mutta siihen on onneksi muutamia menetelmiä, joilla sen kartion pystyy niinku ottaa pois, kompensoimaan. Lisäksi kannattaa katsoa, että sorvi on asiallisessa kunnossa ja noin niinku, vaitettu, että se pylkkä on oikealla kohdalla. Ainakin nämä kaksi asiaa voi niinku katsoa ja laittaa kuntoon ihan helposti. Sitten tietysti, jos johteet on kovin kuluneet ja niin edelleen, niin se aiheuttaa kaikennäköisiä pieniä probleemoja. Mutta nyt ensimmäisenä sitten katsotaan ne niin kuin tavat, että miksi se sorvi tekee niitä kartioita ja miten se voi niin kuin ainakin yrittää mitata, että onko asiat kunnossa sen kyseisen sorvin osalta. No niin, mä nyt tässä esitän ensimmäisen semmoisen perusmittauksen, joka voi tehdä niin kuin sorville, ihan niin kuin, että nähdään, että onko tämä karalaatikko ja johteet linjassa keskenään. Monasti, jos sorvi on kovasti kuljeteltu tai muuta, niin tuo karalaatikko saattaa olla vinossa. Se on tietysti perkaleen paha juttu ja se vaatii. Mä en ihan vähissä tuumin lähtisi oikaisemaan sitä, ellei se ole pahasti, siis todella pahasti pielessä. No, tähän mittaukseen mä käytän tällaista. Tää on hiottu akseli, joka on, siis eli että tämän mittauksen, mitä mä nyt esitän, niin voi kunnolla tehdä, niin tämän pitää olla saman paksuinen joka paikasta. Ja sitä tämä kyllä on. Tämä on jostain IBM-printeristä, linjatulostimesta pöllitty. Mä laitan sen tonne. No niin, ja tietysti ennen kuin lähtee mitään sen kummempaa tekemään, niin on tietysti katsottava, ettei täällä näissä tosi tämän mittauksen kannalta tällä ei ole merkitystä, mutta voi puhdistaa noin. Jos ei muuta, niin sen takia, että se tanko varmasti pysyy paikallaan, eikä vaeltele sitten mittauksen aikana. No niin, nyt laitetaan se siihen kiinni. Ja tämän mittauksen kannaltahan on niin kuin oleellista tässä se, että nyt se on niin kuin todella oleellinen. Katsotaan, minkälaisella vauhdilla se pyörii. No vähän pyörii, joo. Ei tarvi mennä noin lujaa. Toi on hyvä vauhti. Joo, eli käytännössä me pyöritetään tätä. Ja mä laitan siihen mittakellon. Ja mä laitan siihen tämän mittakellon kiinni tähän kelkkaan. Tarkoituksena olisi mitata tuosta etupuolelta. Miten pitkälle mä pääsen tänne? Tohon asti. No voi ei. No. Just. Okei. Mene. Noin. Mun mittakellon pidin oli sitä mieltä, että minäpä tulen sieltä ulos. Sehän tuli. No nyt mä saan sen aika lähelle tuohon noin. Joo, ja tämän mittauksen kannalta, siis nythän tää heiluu kuin heinämies tuo mun mittari. Joo.
Tämän mittauksen kannalta ei ole, on tärkeää se, että tämä on tasapaksu, mutta se, että onko se vähän käyrä tai jotain, niin ei ole niin tärkeää. Ja miksi se nyt näin on, niin on se, että me pyöritetään sitä. Täällä onkin näköjään heittoa ihan riittävästi. Mä laitan ton nollan tonne ylös. Nimittäin nyt mitä mä tässä haen, niin on se, että se neula menisi tämän nollan ohi saman verran molemmille puolille. Mä yritän laittaa sen. Minäpäs otan lyhyen videon siihen tällä kameralla. Tuosta. Noin, että se suurin piirtein pyörii sen nollan molemmilla puolilla yhtä paljon. Ja nythän se ei pyöri todellakaan yhtä paljon molemmilla puolilla. Laitetaanpa se niin, että se pyörii yhtä paljon molemmilla puolilla. Saadaan se. Se on noin. No nyt se on suunnilleen. Mä otan nyt tuostakin sitten lyhyen videopätkä. Nyt se on oikein. Näette, että miten se pitää olla. Noin. Se on yhtä paljon molemmilla puolilla. Tässä nimittäin nyt, mitä me seuraavaksi tehdään, on se, että me ruvetaan hissaa tätä kelkkaa poispäin tästä pakasta. Hissataan sitä vähän matkaa. Ja nyt jos se tanko on kierro, niin toki tuo neula, mä muuten tiedän, että tässä sorvissa on vähän heittoa tää ei oo ihan tasan. Tästä näkee jo nyt, että siellä on suurin piirtein, ja tässä kohtaa tällä matkalla tuli jo 2/2. Jos mennään vielä eteenpäin. Tässä on nimittäin se hieno piirre tää, että vaikka tää mittari huojuu ja heiluu vaikka kuinka paljon, niin kun se on saman paksuinen joka paikasta tuo tanko, niin se pitää olla se nollan pitää jäädä se viisarin heilumisen keskellä. Ja nyt tästä jo nähdään, että voi helvetti, tää on oikeasti vinossa tämä. Itse asiassa varsin paljon. Eli nyt jos mä tuun takaisin tänne kohtaan, mistä mä aloitin, se oli tuossa. Varmistan sen, että ei ole liikkunut tuo mittalaite, ei oo. Eli tässä on joku nyt mättää. Mättää muuten paljon. Eli se syy, minkä takia joku mättää näin paljon. Tässä on nimittäin 10 milli tällä matkalla. Niin se syy on se, että tää on kulunut tää sormijohteet juuri tältä kohtaa, mistä mä aloitin. Eli nyt jos mä nollaankin sen tänne, päädytään ihan erinäköiseen tulokseen. 20. Tää on pikkasen tämmönen viheliäinen asetelma tää. Vielä vähän. Vielä takaisin. Voi ei. Tää on tosi herkkä aseteltava. Nyt se on. Eli 20 milliä suuntaansa heittää tuolta kohdalta tää Eessu taas. No se johtuu siitä, että se on kierro tää. Jonkun verran kierro. Tai se ei ole suorassa tuolla. Sekin on mahdollista, mutta se ei itse asiassa häiritse meidän mittausta ollenkaan niin kauan aikaa, kun me seurataan, että kuinka paljon se neula heiluu tuon. No mä nyt voin näyttää sen tämänkin. Eli nyt se on niinku keskellä tolla kohdalla.
Noin. Ja nyt jos mä siirrän täällä sen 10 milliä, täällä jossa johteet ei ole kulunut, niin mä saan 500 milliä heittoa tällä matkalla jo. Periaatteessa mä näen täällä, että kuinka paljon se heittää. Se heittää 10 milli tuolla kohtaa tähän nähden. Eli tää ei ole suorassa tää tai meidän johteet ei ole suorassa. Siis johteet saattaa olla vääntynyt jotenkin näin. No, tää on nyt todettu, että tää sorvi ei ole suora. No, tää mittaus kertoo vaan sen, että kelkka ei välttämättä kulje suorassa. Se ei kerro vielä sitä, että onko se johteet ja tämä niinku keskenään valaisessa vai ei. Okei. No nyt seuraavaksi, tuolla nyt nähtiin jo se, että siinä on heittoa. Peräti 10 milli tästä tänne. Se on paljon. No, itse asiassa se on kompensoitavissa, jos haluaa näin pitkää kappaletta sorvata, niin tässä sorvissa me palataan tänään vielä siihen asiaan, että miten se kompensoidaan. No otetaanpa tämä meidän testikapula pois täältä. Tätä ei nyt enää tarvita. Siis nyt on todettu, että joku asia ei täsmää, tämä on jotenkin kierrossa tämä homma. Ja mikä siinä voisi olla kierrossa, niin yksi on se, että sorvia ei ole vaaitettu kunnolla. No niin, siis sorvia ei ole vaaitettu mukavassa kunnolla. No, tämmöisen sorvin voi vaihtaa erikoisvesivaalla esimerkiksi. Ja tässä nyt on yksi semmonen erikoisvesivaaka. Ja näähän on... Tää painaakin ihan kiitettävästi. No. Tässä kyseisessä vaassa on 2 tuommoista kuplaa. Toinen kertoo noin niinku about, että onko tää niinku ala- vai ylämäkeä. Ja tää toinen kertoo sitten sen, että onko se vaaterissa. Ja nyt voi katsoa sen, että viedään se ensin tänne päähän. Nyt mä näen sitä kuplasta sen, että se on aika lailla keskellä. Mä otan sitä kuvan teille. Noin. Se on aika lailla keskellä. Nyt jos mä siirrän sen tänne päähän, sen pitäisi pysyä keskellä, jos nämä johteet on suorassa. Se siirtyi vähän vinoon. No ei mitenkään paljon kyllä. Se on hyvin vähän, mutta tuo jo voi tehdä sen, että jos tää kerran näin paljon heittää, tässä on nyt 2 viivaa. Mä otan kuvan tuostakin. Siinä on nyt 2 viivan verran. Eli siinäpä on 2 viivan verran nyt heittoa niin kuin näiden pisteiden välillä jo. Tämäkin voi johtua siitä, että mä mittasin sen tämän kelkan päältä. Periaatteessa tää pitäisi mitata tästä johteiden päältä. Siis tästä. Katsotaan, jos mä saan sinne tämmöiset pulikat alle ensin. Nämä on suuntaispalat. No joo, nyt se on suora. Ja nythän tässä ei ole oleellista se, että miten paljon se on kallella tai niin edelleen. Oleellista on se, että se on saman verran eri puolelta kallella. Eli tässä kohtaa se on 5 viivaa tänne päin tuo kupla. Okei. Ja se oli okei siellä. Sitten otetaan tää, veivataan toiseen reunaan ja mitataan täältä päästä. Ja näissähän tietysti kaikki roskat täällä alla, niin tarkoittaa sitä, että sun mittaustulokset on niinku
pilluussa. Okei. Se oli siis 4 viivaa tänne päin se kupla tuolla. Mä oon tän nimittäin vaihtanut tän sorvin ja niin se näkyy nyt oleva. Se on 4 viivaa tänne päin tälläkin päässä. Se on täsmälleen saman verran. No, tähän nyt tietysti tarkoittaa sitä, että nämä johteet on tavalla tai toisella kuluneet. Eli tämä kelkka on se, joka tekee sitä liikettä. Samoin se kelkan liike vaikutti tuohon tulokseen, mikä me saatiin sen mittatangon kanssa. Mikäli se mittatanko näyttää niin, että se pysyy nollan ympärillä se heitto koko matkalla, niin silloin sorvi on erittäin hyvässä timmissä kunnossa. Tässä nyt on tämmöistä pientä heittoa 4. Tää on vaaterissa, mutta tää on valitettavasti niin pikkasen kulunut täältä päästä. Se on tää kohta juurikin, mistä tämmönen sorvi kuluu sitten, kun se kuluu nuo johteet, niin juuri tältä kohdalta. Ja se syy, minkä takia mä en ole tätä lähtenyt oikaiseen, on se, että tässä näköjään on jo tämmönen pieni peruskierrous tässä sorvissa. Ja todennäköisesti tuon pakan oikaiseminen, jos se ylipäätään on vinossa, niin ei auttaisi oikeastaan yhtään mitään. Se vaan siirtäisi sen ongelman vähän toisaalle. Mutta tämän kanssa kyllä pärjää. Tämä ei ole mitenkään mikään mahdoton tilanne. Nyt seuraavaksi sitten katsotaan se, että miten tämmöinen saadaan sorvaamaan täysin suoraa pintaa. Okei. Mä oon nyt laittanut tähän, tää on tämmöistä paskarautaa oleva tanko, pyöreitä tavaraa 12 millistä. Mä laitoin tuonne päähän keskiöreijän ja tää on täältä toisesta päästä, jota te ette näe, niin on vakassa kiinni. Täällä päässä tuetaan tämmöisellä keskiökärjellä sitä. Mä siirsin tätä pylkkää hiukan sivuun, että nyt varmasti saadaan kartio. Otetaan siitä pinnasta puoli milliä pois. Mä oon tän jo vähän niin kuin valmiiksi säätänyt. No joo, siis puoli milliä veksi. Ja katsotaan sitten, mä otan se 10 senttiä tosta päästä. No niin. Toivottavasti me nyt saatiin aikaan kartio siihen. Jep. Okei. Sitten otetaan terä pois siitä. Palataan sen kanssa myöhemmin asiaan. No. Kyllä siinä melko varmasti on aika isokin kartio. Näyttäisi pahasti siltä, että se on kunnolla pielessä. No niin. Ensin tämä pää. Tää on 11,55. Siis 11,55. Ja tämä on 11. No venaas nyt 11,77. Eli siinä on aika huima ero päiden välillä. Se on monta sadasosa millimetriä. No nyt tämä seuraava menetelmä, mikä mä esitän, että miten tämmöinen oikaistaan, niin on siinä mielessä hyvä, että tätä ei tarvitse tätä työkappaletta ensinnäkään oikeastaan irrottaa tästä
Ja ennen kaikkea pylkkää ei tarvi löysätä. Ensinnäkin tähän laitetaan kuinka ollakaan mittakello. Ja nyt tällä kertaa me mitataan tuolta takapuolelta sitä. Toivottavasti se ei nyt pulahda ulos sieltä reiästä, kun mä haluan mitata tuolta takapuolelta. Vielä vähän. No nyt se on aika lähellä totuutta. Onko se keskellä? Suurin piirtein on. Siis mä mittaan sitä takapuolelta. No minkä takia takapuolelta? Jos mä mittaisin tältä etupuolelta, niin mä en saisi minkään näköisiä lukemia tuohon mittariin. Takapuolelta kun mitataan, niin no nyt mä haluan ton nollan tonne ylös, koska tässä joutuu vähän lukemaan sitä. No niin, eli laitetaanpa se ensin tänne päähän näin. Sitten nollataan tuo mittari tavalla tai toisella. Mä nollaan sen tästä ruuvista, näin. Nyt se on 0 tuossa päässä. Ja sitten mä siirrän sitä tänne päähän ja mä katon, miten tuo neula liikkuu. No se neula liikkuu yhteensä 24 sadasosa millimetriä. Eli siinä on itse asiassa 12 sadasosan kartio tuossa. No, 24 sadasosaa ja se liikkui tänne päin, eli tämä on isompi täältä päästä. No, se. Seuraavaksi sitten. Pylkässähän on aina, nyt mä kohdistan tämän kameran tuohon pylkkään, että näette vähän mitä mä teen sille. Pylkässähän on aina täällä, niin tässäkin, täällä on tämmönen säätöruuvi, josta voi yrittää säätää tätä. Mutta että sitä voi säätää, niin pitää ensin löysätä tää pylkkä ja sitä varten. Okei, no se ei nyt näy. Okei, sitä varten pylkän toisella puolella on sitten toinen tämmönen ruuvi, josta sen saa löysättyä irti. Nyt minä löysään sen irti, näin. Pylkkä on nyt periaatteessa liukuu sivusuunnassa tarvittaessa. Nyt tullaan takaisin tänne alkuun, missä se oli 0. Ja nyt siirretään sivusuunnassa tätä pylkkää jonkun verran. Katsotaanpas miten päin. Tää on vähän tämmöistä kokeellista aritmetiikkaa nyt sitten, että miten päin sitä pitää siirtää. Mutta ensimmäinen oivallus olisi mukavaa, että sitä siirretään puolet tuosta lukemasta, mutta se ei pidä paikkansa. Varsinkin kun tässä on tonne pakkaan matkaa noin paljon, niin ne lukemat on ihan eri kaliberia. Mä nyt siirrän sitä vähän noin. Laitetaan 10 verran sitä siirretään tuohon suuntaan. Katsotaan mikä vaikutus tällä oli. Eli 12 pitäisi olla se loppulukema. Puolet siitä sitten kun me lopulta ollaan. Joo, ja se suunta on oikea. Eli nyt se on tasan 20. Ja mä siirsin sitä jo niinku taisi olla likipitäen 0,1 milliä. Siirretään lisää siis. Toiset 0,1 milliä. Katsotaan miten meidän käy. Joo, ja tässä voi aina välillä nollata tän. Näin, ja sitten mitataan, että minkä verran se heittää tonne päin. No nyt, siis mehän pyritään 12. Niin nyt se on 17 sadasosaa tää. Ja 12 on meidän, eli siinä pitää olla edelleen heittoa, mutta vaan puolet siitä, mitä se alun perin oli. Eli nyt tästä oppineena, niin tätä varmaan täytyy laittaa vähän yli. Laitetaanpa tuon verran yli. No, ja katsotaan nyt sitten. Se on 12 siinä. Lukitaan vastaus tähän. Eli mä
lukitten tämän pylkän niin, ettei se enää voi liikkua sivusuunnassa. Noin. Ja sitten mä vielä löysään täältä tän. Mä en halua pitää tätä pinteessä täällä. Ja sehän ei vaikuttanut neulaan millään tavalla, koska tuo pylkkä on nyt lukittu sivusuunnissa. Okei. Jos kaikki meni hyvin, niin tää sorvaa nytten ilman kartioa. Katsotaan, sorvaako vai ei. Se siihen ja lukitaan se. Mennään tänne. Sitten voitaisiin tietysti tarkistaa, että joo, pylkkä on edelleen. Siis pylkkähän ei siirtynyt pituussuunnassa ollenkaan. Joo, no niin. Nyt täytyy muistaa, että se syö enemmän tuolta takapäästä nytten, koska se oli paksumpi sieltä. Nyt se nappas kiinni. Mä en ota kuin 0,25 täältä päästä, koska siellä loppupäässä alkaa olla jo sitten aika tanakkaa lastua. No niin, otetaanpa leikkaus. Ja syy muuten, miksi mä käytän tämmöistä terää tässä, niin on se, että tässä on mahdollisimman pienet teräpaineet. No niin, katsotaan nyt sitten, kuinka suoraan me saatiin sitä. Niin. Se on sitten se totuuden hetki nyt. Katsotaan paljonko meillä on kartio. Joo, niin siis tää terä on sen takia, että siinä on pienemmät leikkuuvoimat. Jos olisi kovat leikkuuvoimat, niin tää antaisi periksi tää mun ohut tanko. Okei. Nyt mitataan ensin tämä pää. Se on nyt niin paljon kuin 11,25. Eli joo. Entäs tämä pää sitten? Tämä on 11,24. Siihen jäi vielä 1/100 milli. No, siis tää on menetelmä, jota mä käytän tämän pylkän keskittämiseen siitä yksinkertaista syystä, että se on takuu varma, että se toimii aina. Siis se, että siinähän oli 24/100, siis 12/100 milli oli heittoa, eli ensimmäinen ideahan on se, että 12/100 milli heittoa, siirretään 6/100 milliä pylkkää. Ei toimi tässä tapauksessa. Ei toimi sen takia, että tämä alue, joka me mitataan, niin on todella kaukana täältä pakasta. Se ei toimi. Ja yleensä pylkkää joutuu käyttämään juuri silloin, kun sorvataan kaukana pakasta. Eli mehän jouduttiin siirtämään tätä melkein niin kuin 0,5 milliä. Se on aika paljon. No mun mielestä se oli kuin 0,4 milliä tai jotain, mutta ei missään nimessä 6/100 milliä, vaan paljon enemmän. Ja tällä tavalla niin sen saa kerralla oikein, ei tarvitse kokeilla moneen kertaan. Varsinkin sitten, jos on materiaalia on vähän, niin se kokeileminen voi yllättää sillä tavalla, että se materiaali ei enää riitäkään. Tällä tavalla kun tekee, eli mitataan sieltä takapuolelta se, ja siinähän ei niinku absoluuttiset mitat kiinnostanut pätkääkään, vaan se, että miten paljon siinä oli eroa tällä välillä.
Eli pyrittiin puolittamaan se ero. Silloin kun sen saa tarkasti puolitettua, niin silloin myöskin tästä paksuudesta tulee lopulta oikea. Tämmöinen oli tämä. Ja itse asiassa tähän päättyy tämä episodi näistä niin, että seuraavassa episodissa sitten tehdään ihan tahallaan kartioita. Raptors esittää nyt kappaleen Yksi ruusu on kasvanut laaksossa. The Raptors will know present. Yksi ruusu on kasvanut laaksossa. Die Raptors werden nun präsentieren. Yksi ruusu on kasvanut laaksossa. Kitaraa soittaa hajakka. Iltapuita riis hajakka. Iltapuita riis hajakka. Pianoa vinkuttaa rajakka. Pianoa viis vinkliihtyy rajakka. Taas klavie viis rajakka keklingelt. Ruukuja paukuttaa sajakka. Se tramsaar pangittis rajakka. Tietronnen viis rajakka keslaaken. Päästetään traktorit irti. Let the tractors go. Lost die Raptors